Joten nyt on lähellä kyllä ruoroliin kakkosella saakka, mutta nyt siellä alkaa jälleen hänen autosakkeen höyryämään siihen malliin. Tätä kuskillakin ollaan vähän lämmössä pinnassa. Ruori on vuorottamassa todella kauan pätkälle päästä. Yeah.
toisaalta ja luopullisesti kääntää myöskin hassun kulman tosiaan, kun näkee tuon portin, niin tajuaa, niin että nyt on kääntöä. Meillä on
kuitenkin tuon portin. Aamuinen takarenkaat ylitty siitä portin. En ole aivan varma, mutta tuosta se ei kuitenkaan varmastikaan enää lähde nousemaan. Ate varmasti ottaa auton mieluummin ehjän alas. Nyt se on tulessa. Palomiehet sinne paikalle katsomaan, että mikä siellä liestat lyö. Se on myynnissä se auto. Pelastakaa. Save the wheelie. Hiekkaa tuli ainakin nopeasti kylkeen. Oliko siellä vaan lasikuitu vai öljykö siellä paloi? Mikä siellä on? Hey!
silloin kun se on otettu tuolla puoleen väliin autoa. En tiedä tarkalleen sääntöjä, mutta se selviää heti kuluttua. Nähdään pisteet tuolta ylältä. 250 pistettä, joten ei tule täysiä. Nyt hyvä yleisö, annetaan kunnon iso kiitos.